Moi Chike. Moi. Miten menee? Tosi hyvin. Okei, Chike, sä oot ollut nyt tässä Jos rakastat -elokuvassa päänäyttelijänä. Onko se sun mielestä hyvä leffa? On. Mä rakastan sitä. Ai rakastat. Kuinka monta kertaa sä oot nähnyt sen? Mä annan sen 4 kertaa. 4 kertaa ehkä 4,5 itse asiassa. Mä näin silloin, kun se ei ollut ihan kokonaan valmis. Okei. Hei, mitä sä aiot tehdä nyt keväällä ja kesällä? Mitä sun mielestä kaikkien pitäisi tehdä kesällä? Okei, mitä kaikkien pitäisi tehdä kesällä on lähteä seikkailemaan, koska kesä mahdollistaa se, että sä voit nukkua vaikka ulkona tai jotain vastaavaa, sillä sä voit kulkea ja olla iloinen. Joo. Sitten mä haluan kesällä mä aion ainakin seikkailla, tehdä sellaisia extempore retkiä. Parhaat päiviä, mitä mulla on joskus ollut, on ihan sellaisia, että on vaan lähtenyt yksin jonnekin ja ihan vaan kuunnellut sisäistä ääntä ja mennyt flown mukana ja sitten päästä tutustumaan ja tapaamaan ihmisiä, joita on halunnut hirveästi nähdä. Ja tutustunut uusiin ihmisiin, joista on tullut tosi tärkeitä sitten myöhemmin. Se on siistiä. Mä kannatan. Se on niinku Helsinki ja Jäätelö, tai niinku ihan mikä tahansa kaupunki ja Jäätelö, niin se on voittaja aina. Mikä on sun lempiätskimaku? Mango. Nam. Entä mitä kesällä, niin voiko sut bongailla jostain Helsingin rannoilta esimerkiksi, jos haluaa tulla kattoo? Kyllä varmaan. Enköhän mä niinku rannalla jonkun verran oo hiet. Se on varmaan ihan kiva. Siinä voisi kans järkkää bileet. Sellaiset niin. Pienet. Tai jotain sellaista niinku kivaa rantamusiikkia. Ei sitä tiedä, kato, ei sitä tiedä. Sitä ei ikin tiedä. No entä saaks Miss Mixin lukijat, jos ne haluaa tulla repii sua hihasta ja juttelee, niin saaks sunkaan tulla jutskaa? Saa. En mä pelkää. Tulkaa vaan moikkaa. Pitääkö sua pelätä? Ei kannata. Eikö? Kerro vielä jotkut ihanat terkut kaikille Miss Mixin lukijoille. Hei, Miss Mixin ihanat lukijat. Muistakaa olla kivoja toisillanne ja en mä oikeesti tiedä. Hei, mitä te haluat? Hei, tee sitä mitä sä haluat. Toteuta itseä. Se on oikeesti itselläs aito. Se on semmoisen juttu, mikä kantaa erittäin pitkälle elämässä. Tai itse pisimmälle elämässä. Tee sitä mistä tykkäät. Ja oo aito. Kyllä, tunteen palolla. Voiko sä lähettää vielä lentopusun kaikille? Yes, kiitos Chike. Hei hei. Moikka.